miten teillä hengitys menee? En kysy, että miten teette, vaan sanon, että tehkää näin. Odotatte. Siinä tulee keuhkoventilointi, muutama hengitys. Taulut kääntyy näkyviin. Pysäytys, pito, laukaus. Aina kun silloin ase menee ylöspäin, vedetään ilmaa sisään. Kun ase lähtee alaspäin, tulee rentoutus ja heittää happea pois. Näin te varmaan teette. Uudella hapeella tämä aseen nosto saadaan nopeutettua, kun hengitetään sen kanssa. Pistäkääs omaa käteenne tänne kainaloon näin. Pistätte tännekö se aseen roikkuu tuohon, tälle sivuun. Ja tästä kun vedätte nopeasti ilmaa, huomaatteko mitä täällä kylässä tapahtuu? Annat sen käden nojaa ihan tähän. Niin, hyvät kuppaukset, että ei. Näin. Ja tästä kun vedetään nopeasti ilmaa, niin tämä kylki nostaa tämän kään liikkeen. Se on niin kuin semmoinen lähtöloukkaus sen käden. Ja sitähän ei tapahdu, jos ampuma-asento on näin. Mutta jos se menee suhkot suorilla kulmilla, jos se on muutamassa asteessa puhutaan, niin se keuhko sisäengitys auttaa siinä aseen nostoon. Ja yleensä voisi sanoa, että minkä pituinen se sisäänhengitys on. Se on sen pituinen kuin nosto. Kun ase on paikallaan, hengitys loppuu. Siinä pidetään ase paikallaan, pidätetään hengitys.